Olen Sanna Sinkkilä Tapaturmavakuutuskeskuksen viestinnästä ja haastattelen tänään meidän tutkimusyksikön johtajaa Mika Tynkkystä tänä keväänä meidän julkaisemasta tutkimusraportista, jossa käsiteltiin työturvallisuuden näkökulmasta työperäistä maahanmuuttoa ja vihreää siirtymää. Kerro Mika nyt aluksi, miksi tähän tutkimukseen päätettiin ryhtyä ja miksi siihen valittiin just nämä kaksi teemaa? No mehän tehtiin tämmöinen megatrendejä, työelämän ja työturvallisuuden megatrendejä koskeva laaja selvitys Oulun yliopiston kanssa jo vuonna 2018. Ja nyt oli tarkoitus päivittää tämä megatrenditutkimus, mutta aika pian kävi selväksi, että tämmöiset syvät työelämän pohjavirrat, ne ei viidessä vuodessa niin merkittävästi muutu. Ja sitten päätettiin, että otetaan sieltä nämä kaksi suomalaista työelämää erityisesti koskettavaa megatrendiä, eli työperäisen maahanmuuton ja sitten tämän vihreän tai puhtaan siirtymän teknologiat erityisempään tarkasteluun tässä vaiheessa. Ja päätettiin tehdä niistä sitten tämmöinen uusi päivitetty tutkimus vähän tarkemmalla perspektiivillä. Jutellaan sitten vähän siitä, miten tutkimus tehtiin ja millaisia tuloksia siinä saatiin. Aloitatko ensin siitä, miten ja milloin tämä tutkimus tehtiin? Joo, me tehtiin tutkimus Tampereen yliopiston tuotantotalouden yksikössä toimivan tämmöisen turvallisuuden johtaminen ja riskien hallinta tutkimusryhmän kanssa ja heille annettiin toimeksianto ja he toteutti tämän tutkimuksen sitten. Ja tutkimus tehtiin tämmöisen kirjallisuuskatsauksen menetelmin. Eli tutkijat kävi läpi näistä kyseisistä aihepiireistä tieteellisiä tutkimusraportteja ja tämmöisiä eri organisaatioiden tuottamia politiikkadokumentteja viimeisen 5 vuoden ajalta, että noin skooppi oli siellä 2019-2023. Ja kaiken kaikkiaan sieltä löytyi noin 230 muistaakseni tämmöistä sopivaa julkaisua Scopus-tietokannasta ja sitten näistä monipolvisen karsinnan kautta valikoitu lopulliseen analyysiin sitten vähän auki 30 dokumenttia. Entä mitkä oli tämän tutkimuksen keskeisimmät tulokset? No ihan ensinnäkin keskeisimmät tulokset oikeastaan voitaisiin lähteä siitä, että meillä näitä aihepiirejä on tietenkin tutkittu paljon maailmanlaajuisesti, mutta varsinaisesti työturvallisuuden näkökulmasta aika vähän. Työperäisen maahanmuuton osalta ehkä eniten tätä aihepiiriä on tarkasteltu nimenomaan tämmöisen niin kuin työperäisten maahanmuuttajien työmarkkinatilanteen ja työmarkkinatilanteen näkökulmasta ja ollaan kiinnitetty huomiota esimerkiksi siihen, miten työperäisesti maahan tulleet maahanmuuttajat sijoittuvat tämmöisiin niin kuin korkean riskin aloille ja sitten saattavat altistua tämmöisille väärinkäytöksille ja erilaista pimeän työvoiman markkinoille. Sitten puhtaan siirtymän tai vihreän siirtymän osalta taas nämä viitteet käsittelivät enemmän sitten niin kuin toimialarakenteiden ja tehtäväkuvien tai töiden muutoksia, mutta ja sielläkin kiinnitettiin huomiota niin kuin turvallisuusnäkökulmissa ehkä enemmän niin kuin turvallisuuteen yleisemmin, mutta ei niin kuin spesifisti työturvallisuuteen. Et tämmöistä niin kuin ylipäätänsä esitettiin niin kuin huolia siitä, että tämmöisen niin kuin yleensäkin teknologian kehittämisen, kiivaan teknologian ja uuden teknologian kehittämisen tilanteessa, niin tuppaa tämmöiset turvallisuusasiat jäämään hieman niin kuin lapsipuolen asemaan ja se on niin kuin tämmöinen ikuinen ongelma kaikessa teknologian kehittämisessä. No mitä sanot siitä, että miten näitä tuloksia pitäisi
tulkita käytännön työelämän muuttumisen ja työturvallisuuden hallinnan näkökulmasta? No, mitä tulee tuohon työperäiseen maahanmuuttoon, niin kyllä siellä niin kuin tämmöiset kielen ymmärtämisen ja osaamisen ja kulttuuriasioihin tai kulttuuriin liittyvät kysymykset nousee keskeisimmäksi. Et mitään mullistavaa uuttahan tämä ei sikäli tuonut, mutta niin kuin vahvisti sitä ennakko-oletusta, mikä on tähänkin asti ollut, että tämmöiseen niin kuin onnistuneeseen integraatioon ja integroimiseen pitäisi kiinnittää erityistä huomiota. Et siellä nousee niin kuin työturvallisuusnäkökulmasta juuri tämmöiset kysymykset esille, että ei ymmärretä niin kuin ohjeistusta ja sitten saatetaan ymmärtää hieman eri lailla johtuen esimerkiksi niin kuin erilaisista kulttuuripohjasta, josta tullaan, on tämmöinen vaara olemassa. Ja sitten taas toisaalta niin tämän työperäisen vihreän siirtymän ja puhtaan siirtymän osalta niin tulee niin kuin kyseeseen oikeastaan turvallisuuden hallinnan näkökulmasta niin erityisesti se, että turvallisuus pitäisi olla niin kuin läsnä siinä kehittämisessä koko sen elinkaaren ajan. Eli se ei saa olla tämmöistä päälle liimattua turvallisuutta, vaan se, että turvallisuus huomioidaan aivan sieltä niin kuin suunnittelusta sen teknologian niin kuin poistamiseen asti, eli koko sen elinkaaren ajalta. Niin nämä on ehkä ne keskeisimmät työelämänäkökulmat, mitä johtopäätöksiä tästä esiselvityksestä voidaan tehdä. Työelämään vaikuttavien megatrendien tarkastelun ei varmaankaan pitäisi olla kertaluontoinen spurtti, vaan se pitäisi olla jatkuvaa toimintaa. Mites nyt aiotaan eteenpäin? Onko tutkimukselle jatkoa luvassa? No kyllä, me itse asiassa jatketaan näiden kahden tärkeän aihepiirin osalta ja niin kuin tässä ollaan nyt tarkasteltu sitä, mitä maailmalla muut tutkijat ovat tehneet näiden aihepiirien tiimoilta, niin näiden tulosten ja johtopäätösten johdosta päätettiin, että otetaan nyt sitten tarkempaan tarkasteluun nämä aihepiirit tässä meidän suomalaisessa työelämän kontekstissa ja toteutetaan tämmöinen empiirinen tutkimusosio nyt sitten nimenomaan suomalaisilla työpaikoilla ja tutkijaryhmänä jatkaa tosiaan tämä sama porukka sieltä Tampereen yliopiston tuotantotalouden yksiköstä ja nyt sitten lokakuun alussa aloitetaan tämmöinen empiirinen tutkimusprojekti, jossa näitä samoja aihepiirejä tarkastellaan laajojen kyselyjen ja haastattelujen ja erilaisten asiantuntijatyöpajojen kautta. Ja hanke kestää aina sitten tuonne keväälle 2027 asti. Ja tähän saatiin myöskin tuossa hyviä uutisia aivan kesän alussa, että työsuojelurahasto päätti lähteä rahoittamaan tätä hanketta sitten ihan merkittävällä osuudella. Hienoa, kiitos. Jäädään odottamaan seuraavan tutkimuksen jatkoa sitten. Kiitos.